Ne varikkovalot, onko? Ja fiilisteltiin laikka avoa. Vittu kun on taas ihan hirveet putki päällä. Eikö siis? Putki päällä! Ollaan päivitetty autoakin tähän kisaan. Pistettiin kusarit. Pitäis hajoa vähän kulkia nyt kyllä. Kaikista parhaiten meni, kun ei niitä ollut ollenkaan silloin. Miettii. Updatettu takavakaa ja takaisin. Ai vitsi, kun olisi se OP-öljysanko, niin tippuisi suoraan tuohon noin. Jaa, Kivipäin. Joo, meikäläinen, joo. Joo. Hei kaikille. Se ei ole nyt kotona. No mä en ole nyt kotona. Se on nyt täällä hallilla sitten. Täällä pitäis olla. Tässä on meidän... Ajanut jo. Täällä on kun justiin rajoitua ränniä. Onhan partsia haettua tosiaan. Aha, tosiaan. Se vesiputke, minkä säijin, niin... Ja täällä on kääntöpalikka. Okei! Hei! Ei, näytäpä kääntöpalikka. Näytäpä kääntöpalikka. Onko meillä puukkoa nyt unboxata? 4-6 tanssatut. Oh yeah. Yes. Mä en yhtään muista minkä vääriset ne on. Mä menen avaamaan poikin. Vittu, mitä hän tää on? Ohi, oi, oi! Okay. Frendi otti rehuauton väriset. On muuten 4-6. Mitä? Joo. Ei muuta kuin etsimään raidotangon päitä sitten, mihin tällainen kaadettiin. Frendillä kohta pikkuisen pyörä kääntyy. Mm-hmm. Siihen suli moottori. Mutta mennään nyt härmähkään. Mennään ihan hakea Koskuelta meikän pyykit. Niin on ne Nikkilän pyykit. Eikö sulla ole pyykinpesukone? Ei, pöllitti. Näyttääkö tää mies siltä, että sillä on oma pyykinpesukone? Niin. Eikö vähän kusikalvaa fiilistellä? Mä vähän laitoin sitä, jäi vähän ylitteni. Mä laitoin sitä vähän joka puolella. Mä voisin fiilistellä tässä, kun olisi puukki. Hei, miksi fiilistellet tässä? Ei nyt ei. Pitääkö viedä sairauslomahallille tää sammutin samalla? Kaikki siis on leimavainen vanha. Joo, ja sitten jos Mettalo kattoo sen videon, niin se voisi tulla hakemaan noin sen lakanan. Ei oo mun lakanat, ei oo! Ei! Retkelle! Ykkönen silmään reissumme alkaa. Vitu api. Ei, mikä vittu toi on? Ei kuulu sun. Äijällä oli tollanen pyörä, mitä voi polkia tuolta vitun maasta, ja siinä oli vittu katto päällä. Vittu. Alkaa justiin samalla lailla kuin viime videon. Kauhealla vittu. Mitä vittu on? Ei suuttunut! Mikä tää? Ei kuulu sekään. Ois vähän ollut jotenkin tuota. Eikö se mun käsi mukana? No joo. Okei, tommonen. Okei! Yhden kaverin lötkä. Okei, siinä on vähän pommi. Joku on istunut kyllä katolle, kun on sen verran matala. Vittu vaan. Tää on hirveä. Vedetään käsijärry päälle. Tää on ihan hirveä hässäkkä. Tässä meillä on loppupäivä. Mitä tää on tällainen suurkaupungissa? Ruota! Maakkaraperunat sulatejuusto. Tos. Kiitti. Pitää katsoa, että... Ei tähän oikein kuulua tänne eteen. Ei oikein kuulu vieläkään. Ei se auta, mitä menee pahempi. Hyvinkö tukka näkö? Joo, mulla on tuossa lasin. Lasinpesupalvelu tuolla. No Nikkilä nyt on mun. Tultiin tänne ottaa Nordic Trophy-palkinto. Varikkoja heille. Mennä G-Class myykää! Vittu mikä sirkus tuolla. Pellekin saapunut paikalle. Okei, vaan uutta vetojuttaa. Thank you.
sitten tappelu, minkä kohtaan laitaan pressi. Tässä on ainakin vitusti vettä, niin tekee mieli tapella. Niin on vettä. Niin. Paska puhuu. No just. Paska puhuu ja sitten kuka puhuu ja tekijät niinku. Eikö muokkaajat muokkaa? Joo, muokkaajat niinku muokkaa. Niin, se on suomeksi. Edit. Hyvää Niilon, Niilo ja Naalin päivää. Pulte pukle eli vedä puklua. Ei kaikki kiimäät vetää saada kehäntyä. Ei vedä. Meihinkä sulla on saa? Mutta Härmä. Riff SM. Viimeinen osakilpailu. Bro 2. Bro 2. Tää on hyvä sarja. Ei tarvitse käyttää kypärää. Joo. Ja saa lämmittää renkaita. Joo. Ei oo muuten taidettu esitellä. Niin jotain autua. Ei ku uutta hankintaa. Kuvaappa tänne vähän alemmas. Ei. Laitetaan tuo tuohon tahtiin. Sen verran pimenee nuo ehtoot nykyään, ne ei enää kävele. Kyllä kitajaa. Kyllä meidän kelepaa. Menoiko vesitupahan tuosta? Vähän ilmareikiäkin on tehty. Ei tarvitse sitten kiirusruuvata näitä. Näyttää vähän enemmän kuskille, kun ajokamppi. No niin. Joku luuloa, että mä osaan ajaa. Mä saan lähteä sinne päin, niin mä ajattelin. Tää tankas on valmiin. Joo. Ehkä sitten vähän liikaa.
ihan tähän kuntoon. Naisen kaas. Ei oo siitä kiinni. Veri sikarin, ei auta. Joo. En mä oikein tiedä mitä olisi pitänyt tehdä toisin, mutta kun ajaa paremmin. Otetaanko tänään kuppia? Otetaan joo. Mulla että täällä olisi karaokekin johonakin. Se oli nyt taas sitten joo. Oikein vittu finaali. Joo, en mä laittanut kameroitakaan päälle tänne autoon, en mä tehnyt niinku mitään. Tablettikaan ei oo päällä, sammuu vedossa ja... Eiköhän mennä pilttuulle ja ruvetaan ihmettelemään. Joo, se vois olla. Minä... Onks sulla potkulauta, onks kyytis? Mun kyytis, joo. En tiedä, paljonkohan tuppu maksaa näistä ajokampeista, jos sillä sopii sitä ajaminen vähän paremmin. Joo. Jäipä renkaita taas seuraavaksi saan. Voi nämä kisat siihen. No periaatteessa. Ajojen osalta. Kyllä me tällä koko viikonloppu ollaan. Se on semmoista. Jäijä. Ei mitään. Mitä toinen? Sekin lähti vittuun, kun tuli kiikari. Manageri otti loppu. Nyt on puhetta, että veron jälkeen otetaan lonkerot. Mihin meidän kisa meni aika hienosti. Se on neljäs treeniveto tälle päivään. Mutta siis hyvin järjestetty tapahtuma. Ja jokainen, joka kitisoi siellä ryhmässä ja katsoo tätä videota. Luultavasti ne ei kukaan katso, jotka kitisoi. Kitinän pitäisi loppua. Hyvin järjestetty kisa kaikin puolin. Ainoa tietysti joo, se reeni aika on vähän sellainen, mutta tällaisella automäärällä se on, mitä on. Mennään kannustamaan niitä, jotka ajoo hyvin. Jep. Joo. Se oli sellaiset kisat. Voin uvata sen nostaa yli härmääs. Hyväksy tähän sun sellaisena kuin sä tuut. Kuka ei huomaa, jos toinen haisaapas vain on. On ennen kuulumaton tapaus, psykedeellinen vapaus. Toppa jakit päällä, joka Jumalan säällä.
huomenta, koska se olisi hyvää huomenta. Joona oli saanut eilen naista. Voi kertoa, että tuo painepesuri puutuu. Joo. Ihan jonkun verran. On se reipas. Mitenkäs se, ne kisat nyt sitten menee? Ei puhuta siitä. Tai siis, lähinnä tuo eilinen, kun ei tuo kamera oikein pysynyt tuossa käpällä. Eikö? Me oltiin vähän istumassa. Me oltiin kannustamassa. Me oltiin istumassa iltaa. Me oltiin kyllä mekaanikkoja. Niin. Oltiin vähän remppaamassa. No kyllä me vähän remonttiakin tehtiin, mutta... Siitä lähdettiin sitten iltakemuihin ja siellä otettiin yleisö haltuun. Ja sitten mentiin jääkarhumiesten kanssa laulamaan karaoke. No siinä se menikin, sen takia ei oo oikein ääntäinen. Eli... Last time this weekend. Vedetähän solkehe. Kohtuu ryypätty solki alkaa. Paiskaa se solkikin vaan vittuu.